Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Patrian lahjusepäilyt ovat aiheuttaneet poliittisen myrskyn Sloveniassa. Patrian lahjusepäilyt ovat aiheuttaneet poliittisen myrskyn Sloveniassa. Jopa pääministerin vihjataan sotkeutuneen juttuun ja pääministeri taas epäilee, että kyseessä on opposition juoni, jolla yritetään vaikuttaa pian pidettäviin vaaleihin. Ylen MOT-ohjelma kertoi eilen, että Patria olisi maksanut lahjuksia epäsuorasti Slovenian puolustusministeriön virkamiehille ja pääministerille yhteensä 10 miljoonia euroja. Sloveniassa vaaliväittelyt ovat kuumimmillaan juuri nyt, kun vaaleihin on enää aikaa 3 viikkoa. Suomessa MOT-ohjelmassa nostettiin eilen esiin suomalaisen Patria-yhtiön lahjusepäilyt. MOT:n mukaan suomalainen Patria on maksanut lahjuksia esimerkiksi Slovenian pääministerille ja muulle johdolle 10 miljoonia euroja panssariajoneuvotilauksista. Suomalainen ohjelma on herättänyt Sloveniassa poliittisen myrskyn. Pääministerille lahjusepäilyjen pullahtaminen jälleen julkisuuteen juuri ennen vaaleja on kiusallista ja raivoa olikin vaikea pidätellä. Gre za čisto laž, za konstrukt in ni slučajno, da se to pojavilo ravno v tem času. Danes smo tudi uradno zahtevali od hiše, ki je to predvajalo, opravičilo in predstavitev dokazov. Slovenian radion uutisten mukaan Slovenian oppositio on jo vaatinut pääministerin eroa. The story certainly made headlines today here in Slovenia. Opposition parties on one hand called for responsibility or also resigning of prime minister. Pääministeri näkee lahjusepäilyt Slovenian opposition juonena, jolla yritetään estää hänen uudelleen valintansa. Suomessa KRP on jo pitkään tutkinut, maksoiko Patria lahjuksia panssariajoneuvotilauksia saadakseen. Patrian työntekijöitä on vangittu ja Patrian entistä toimitusjohtajaa epäillään lahjusrikoksesta. Suomen valtio omistaa lahjusepäilyjen raastamasta Patriasta 3/4. Patrian omistajaohjauksesta vastaavan ministerin mukaan poliisin tutkimukset riittävät asiassa, eikä Suomen johdon pidä nyt ottaa asiaan mitään kantaa, sen verran herkkä tilanne nyt on. Ottaen huomioon sekin, että Sloveniassa on vaalit tulossa, niin on minusta äärimmäisen tärkeää, että Suomen valtion edustajat eivät omilla kommenteillaan tai anna mitään sen tyyppisiä kommentteja, joilla voisi olla minkäänlaista vaikutusta Slovenian sisäpoliittiseen tilanteeseen. Keskusrikospoliisin esitutkinta lahjusepäilyissä valmistuu vuoden lopulla. Keskusrikospoliisi kertoi Yle Uutisille hetki sitten, että lahjusrikoksen lisäksi Patrian entistä toimitusjohtajaa epäillään myös yritysvakoilusta. Toimitusjohtaja itse kiistää epäilyt.